Nuori pariskunta oli lähdössä heidän ystävänsä syntymäpäiväjuhlille tammikuussa 2007. Ilta muuttui kuitenkin aivan yllättäen painajaismaiseksi kidutukseksi, joka kesti pahimmillaan useita tunteja. Knoxville, Tennessee, lauantai 6. tammikuuta 2007. 21-vuotias Shannon Christian vietti iltaansa ystävänsä asunnolla ja laittautui valmiiksi, sillä hänen 23-vuotiaan miesystävänsä Chris Newsomin oli tarkoitus tulla hakemaan hänet illalliselle. Illallisen jälkeen pariskunnan oli määrä lähteä juhlimaan ystävänsä syntymäpäivää. Noin 8 aikaan tämä Shannonin ystävä poistui tältä hänen asunnoltaan, jonne Shannon jäi vielä odottelemaan Chrisin saapumista. Pariskunta ei kuitenkaan koskaan saapunut ystävänsä syntymäpäiville. Hämmentyneet ystävät kävivät vielä kello 23 aikoihin asunnolla, jolta Shannonin ja Chrisin oli määrä lähteä yhdessä, mutta sieltä ei löytynyt ketään. Parkkipaikalta yllättävää kyllä löytyy Chrisin auto, mutta ei Shannonin katumaasturia. Kun Shannon ei saapunut seuraavana aamunakaan töihin, eikä myöskään kukaan saanut yhteyttä häneen tai Chrisiin, niin huoli alkoi herätä. Perheenjäsenet ja ystävät soittelivat sairaaloihin, etsivät pariskuntaa itse ja lopulta ilmoittivat pariskunnan kadonneeksi. Kello 12.20 maissa tuolloin sunnuntai-aamupäivänä Norfolk Southern Railwayn työntekijä löysi rautatiekiskon läheisyydestä Itä-Knoxvillessa miehen ruumiin, joka kuului Chris Newsomille. Hänet oli ammuttu, sidottu käsistä ja jaloista, peitelty peitolla ja sytytetty tuleen. Chris oli nyt löytynyt, mutta Shannon oli edelleen kateissa eikä kenelläkään ollut pienintäkään hajua siitä, missä hän voisi olla. Virkavalta sai teletietojen avulla selvitettyä, että Shannonin puhelin oli viimeisen kerran havaittu Sherry Streetin teletornissa. Vielä myöhään illalla ja vuorokaudenkin vaihtuessa sekä Shannonin että Chrisin perheenjäsenet ja ystävät kiertelivät tuota Sherry Streetin aluetta. Vihdoin kello 1:30 ja 2 väliin 8. tammikuuta Shannonin Toyota löytyi. Poliisi aloitti auton tutkimisen niin pian kuin se vaan oli mahdollista. Tutkinnon aikana huomattiin, että autosta puuttui useita Shannonin omistamia tavaroita, kuten pehmonalle, fyysisiä valokuvia, puhelimen laturi ja iPod. Auton etupenkitkin oli työnnetty niin taakse, ettei Shannon edes olisi yltänyt itse polkimiin. Lattia oli myös ihan mutainen, mikä oli hyvinkin ristiriidassa sen kanssa, miten hyvää huolta Shannon oikeasti autostaan piti. Hänelle oli tosi tärkeää, että auto oli siisti. Shannonilla oli autoikkunoiden ulkopuolella myös tarroja, jotka oli nyt poistettu. Auton takapenkiltä löytyy Newport-merkkinen tupakka-aski, jota Shannon ja Chris eivät kumpikaan polttaneet. Poliisit löysivät autosta myös kirjekuoren, josta kaikkein onneksi löytyi sormenjälki. Sormenjälki kuului henkilölle nimeltä LeMarcus Davidson, jonka asunto sijaitsi 2 korttelin päässä Shannonin autosta osoitteessa 2316 Chipman Street. Oli tiistai 9. tammikuuta ja poliisit suuntasivat epäillyn asunnolle. Asunto oli tyhjillään lukuun ottamatta kuolemanhajua, joka heitä oli vastassa. Keittiöstä he löysivätkin ruumiin, mikä oli sullottu 5 ison jätesäkin sisälle. Kuten kaikki varmasti osaavatkin arvata, niin ruumis oli Shannonin. Poliiseilla oli nyt hallussaan 2 ruumista. Chrisin ruumis oli valeltu kuitenkin tosiaan sillä bensalla ja poltettu, joten vaikka kun hänen ruumista löydettiin siemennestettä, oli siitä kaikki DNA palannut, eikä näin ollen hänestä saatu mitään hyödyllistä irti. Shannonin ruumis ja jätesäkit, joihin hänen ruumis oli sullottu, osasivat kuitenkin antaa vastauksia.
Jo pelkästään jätesäkeistä löytyy LeMaricusin sormenjälkiä, ja jotta poliisin ei tarvinnut jäädä arvailemaan, riittäisikö tämä vielä todistamaan mitään, niin Shannonin vaginasta ja peräaukosta löytyi LeMaricuksen siemennestettä. LeMaricuksen DNA ei suinkaan ollut ainoa, jota Shannonin ruumiista valitettavasti löytyi. Nimittäin naisen suusta löytyi siemennestettä, joka kuului LeTalvis Gobbins-nimiselle miehelle. Kummankin miehen siemennestettä löytyi myös Shannonin vaatteista. LeMaricusin asunnossa oli pariskunnan omaisuutta roskapusseissa. Näihin lukeutuivat muun muassa Shannonin käsilaukku, hänen autossaan olleita vaatteita, kengät, kamera, iPod, fyysisiä valokuvia, jotka oli revitty ja poltettu, sekä Chrisin pesäpallolippiksiä ja ajokortti. Useissa näissä tavaroissa oli LeMaricuksen sormenjäljet. Asunnosta löytyi myös luoteja, jotka sopivat Chrisin ruumiista löytyneisiin luoteihin. Uhrien ruumiinavauksissa selvisi, että kumpaakin heistä oli pahoinpidelty seksuaalisesti. Chrisiä oli sodomoitu jollain esineellä ainakin yhden ihmisen toimesta sekä ammuttu niskaan ja selkään. Nämä luodit ei kuitenkaan vielä olleet tappavia, mutta kolmas luoti, joka oli ammuttu Chrisin päähän suoraan korvan yläpuolelle, oli sitten loppujen lopuksi ollut se tappava luoti. Kuoleman jälkeen Chrisin ruumis oli poltettu. Shannonista löytyi useita seksuaalisen pahoinpitelyn merkkejä. Hän oli seksuaalisen kidutuksen uhrina useita tunteja saaden vakavia päävammoja ja vakavia vammoja vaginaan, peräaukkoon ja suuhun. Vammat olivat yhtenäisiä sen teorian kanssa, että Shannonia raiskattiin myös esineillä. Naisen kehosta löytyi myös useasta kohtaa asfaltti-ihottumaa sekä hänen koko kehonsa oli käsitelty valkaisuaineella. Lopullinen kuolinsyy oli tukehtuminen. Jahti LeMaricus Davidsonin kiinni saamiseksi alkoi. Hänet oli nyt varmuudella yhdistetty ainakin toiseen uhreista, ja asunnosta löytyneistä ammuksista päätellen voitiin olla varmoja myös siitä, että sama tyyppi oli Chrisinkin murhan takana. Kun poliisille selvisi, että LeMaricus toistuvasti oli soitellut Eric Boyd-nimisen miehen kanssa, niin ottivat he Ericin yhteyttä ja kyselivät LeMaricuksen olinpaikkaa. Eric ohjasi virkavallan tyhjillään olevaan taloon, josta 11. tammikuuta LeMaricus tavoitettiin ja pidätettiin välittömästi. Tuolta tyhjillä olevasta talosta löydettiin Chrisin 9,5-tuumaiset Nike Shocksin urheilukengät ja 22 kaliberin High Standard revolveri. Pidätettyä LeMaricusta kuulusteltiin murhiin liittyen ja hän kertoki aluksi 5 eri tarinaa tapahtumista, joista ensimmäisessä väitti lähteneensä talolta perjantaina eikä tiennyt talon sisällä tapahtuneista rikoksista yhtään mitään. Myöhemmin hän väitti LeTalvis Gobbinsin ja George Thomasin saapuneen hänen asunnolleen perjantai- tai lauantai-iltana noin kello 10 aikaan. Miehet kertovat kaapanneensa auton ja 2 ihmistä. LeMaricus väitti nähneensä nämä kaapatut ihmiset auton takapenkillä sidottuina ja todennut, ettei halunnut olla millään tavalla osallisena tällaiseen ja oli poistunut kauemmas talosta nauttimaan marihuanaa. 20 minuuttia myöhemmin hän oli palannut talolle, jossa Shannon oli kertonut, ettei halua kuolla. Tämän jälkeen LeMaricus oli ottanut tuon varastetun katumaastorin ja käyttänyt sitä huumeiden diilaamiseen, ja kun oli saanut myynnit hoidettua, pyyhki sieltä sormenjäljet pois. LeMaricus myös väitti, ettei koskaan talossa ollessaan kävellyt olohuoneen ohi saati koskenutkaan millään tavalla Shannoniin. No hyvin pian LeMaricuksen kuulustelun jälkeen virkavalta tavoitti tämän George Thomasin, LeTalvis Gobbinsin ja Vanessa Colemanin. Mä en tiedä, mistä he tämän Vanessan tähän repäsivät, kun missä ei lukenut, mutta oletan, että koska hän on LeMaricuksen tyttöystävä, niin halusivat sitten siitä syystä hänetkin ottaa kiinni kuulusteluita varten. Anyways,
Kaikki 3 pidätettiin Kentuckyn Lebanonissa. Poliisit takavarikoivat tietokoneen, jota kautta George ja Letalvis olivat seuranneet murhista kertovia uutisia, sekä sellaisen isomman laukkusysteemin, joka sisälsi useita Shannonin muita laukkuja, kuten meikkilaukun, vaihtolaukun ja yölaukun. Kolmikko saateltiin poliisiasemalle kuulusteluihin. Vanessa Coleman oli omien sanojensa mukaan ollut murheen aikaan talossa, mutta että häntä oli pidetty panttivankina miesten toimesta. Ja se mikä tässä on huvittavinta, niin Vanessan yhdessä päiväkirjakirjoituksessa hän on kuvaillut tuon yön tapahtumia erittäin hauskaksi seikkailuksi. Letalvis Gobbinsin lausunnon mukaan hän, LeMaricus Davidson ja Eric Boyd ajoivat tuonne asuntokompleksille, josta pariskunta silloin siepattiin tapaamaan erästä tyttöä. Parkkipaikalle saavuttuaan he olivat huomanneet katumaasturin, jonka kuljettajan paikalla oli nainen, joka jutteli miehelle. LeMaricus ja Eric olivat sitten kaapanneet auton ja tämän pariskunnan, jonka jälkeen antoivat Letalvikselle määräyksen ajaa takaisin LeMaricuksen asunnolle. Letalviksen mukaan LeMaricus oli asunnolle saavuttuaan vienyt naisen välittömästi makuuhuoneeseen ja Eric oli poistunut miehen kanssa. Myöhemmin, kun Eric palasi takaisin, niin hän palasi aivan yksin. Letalvis kiisti syyllistyneensä minkäänlaiseen seksuaaliseen kanssakäymiseen siepatun naisen kanssa. Todisteiden ja ruumiinavausraportin mukaan tämä Letalviksen lausunto oli lähimpänä totuutta yön tapahtumista, mutta totuus oli kuitenkin paljon rumempi, mitä hän antoi ymmärtää. Shannon oli ollut siis tosiaan ystävänsä asunnolla laittautumassa valmiiksi, sillä hänen ja Chrisin oli tarkoitus käydä illallisella ennen sinne heidän ystävänsä syntymäpäiville menoa. Kun Chris saapui hakemaan Shannonin, pariskunta meni parkkipaikalle, jossa 4 miestä hyökkäsivät heidän kimppuunsa. Pariskunta pakotettiin aseilla uhaten auton takapenkille, jossa heidän kätensä sidottiin selän taakse. Tämän jälkeen hyökkäjät ajoivat LeMaricuksen asunnolle. Asunnolla Chris raiskattiin ainakin yhdesti ulkoisella objektilla. Raiskauksen jälkeen vain teepaita ja alushousut kehonsa peitteenä hänet hihnan kanssa kirjaimellisesti talutettiin kuin koira rautatiekiskoille siihen paikkaan, josta hänet seuraavana päivänä löydettiinkin. Ennen Chrisin kuolemaa hänen käteensä ja jalkansa sidottiin, silmät peitettiin huivilla ja suu tukittiin sukalla. Tämän jälkeen häntä ammuttiin niskaan ja selkään. Chris selvisi näistä laukauksista kuin ihmeen kaupalla, joten häntä ammuttiin vielä päähän korvan yläpuolelle. Tämä 3. luoti ammuttiin kosketusetäisyydeltä ja vahingoitti kuolettavasti hänen aivorunkoa. Kun Chris oli kuollut, sekä hänet että hyökkäjien mukana tuoma peitto paleltiin bensalla. Chris käärittiin peittoon kiskoilla ja sytytettiin sitten tuleen. Sillä välin kun miehet olivat tekemässä Chrisille mitä tekivätkään, oli porukan ainoa nainen Vanessa ollut asunnolla vahtimassa Shannonia. Kun miesnelikko sitten palasi takaisin asunnolle, he alkoivat raiskata Shannonia samalla kun hakkasivat naista sekä potkivat tämän intiimialuetta ja päätä aiheuttaen laajaa verenvuotoa, mustelmia ja asfaltti-ihottumaa iholle. Jossain vaiheessa Shannon sidottiin tuoliin kiinni, jossa fyysinen pahoinpitely ja raiskaaminen vaginaan, peräaukkoon ja suuhun jatkui. Häntä raiskattiin myös erilaisilla objekteilla. Useita tunteja jatkuneen kidutuksen jälkeen sieppaajien oli päästävä Shannonista eroon. Tuhotakseen kaikki DNA-todisteet he hankasivat vielä elossa olevan Shannonin kehoon valkaisuainetta. Eniten valkaisuainetta käytettiin jo valmiiksi rajuun kuntoon pahoinpideltyyn ja verta vuotavaan genitaalialueeseen. Tämän lisäksi valkaisuainetta kaadettiin myös suoraan naisen suuhun ja kurkkuun. Vaan toppia ja kollegepaitaa päällänsä kantava Shannon sidottiin lakanoita ja verhoja apuna käyttäen sikioasentoon. Hänen päänsä ympärille laitettiin pieni roskapussi, joka sidottiin mahdollisimman tiukalle.
Tämän jälkeen kuolemaa tekevä Shannon nakattiin 5 jätesäkin sisälle ja aseteltiin keittiön jätehuoltoyksikköön ja peitettiin lakanoilla. Shannon tukehtui hiljalleen ja menehtyi. Tarkkaa kuolinaikaa ei olla osattu antaa, mutta menehtymisen on arvioitu tapahtuneen tammikuun 7. päivän iltapäivän ja tammikuun 8. päivän iltapäivän välillä. Porukan tuomioita jouduttiin antamaan muutaman eri kerran. Aivan ensimmäisessä oikeudenkäynnissä tuomiot oli seuraavat. Huhtikuussa 2008 Eric Boyd todettiin syylliseksi kuolemaan johtaneeseen autokaappaukseen. Eric oli ainoa, jota ei syytetty murhasta vielä tässä vaiheessa, ja hänet tuomittiinkin enintään 18 vuodeksi vankilaa. Elokuussa 2009 LaDalvis Cobbins todettiin syylliseksi Shannonin ja Chrisin murhiin. Hänet tuomittiin ensimmäisen asteen murhasta Shannonin tapauksessa ja näin ollen kohtasi mahdollisuuden saada kuolemanrangaistuksen. Alun perin LaDalvista syytettiin Chrisin raiskauksesta, mutta hänet vapautettiin tuosta syytteestä ja sen sijasta tuomittiin syylliseksi Chrisin murhan edistämiseen. LaDalvis tuomittiin elinkautisen vankeusrangaistukseen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen. Lokakuussa 2009 LaMarcus Davidsonin kohdalla tuomarit olivat yhtä mieltä siitä, että LaMarcuksen tulisi saada kuoleman tuomio jokaisesta 4 seuraavasta rikoksesta, eli 2 ensimmäisen asteen murhasta ja 2 harkitusta ensimmäisen asteen murhasta. Kuoleman tuomioiden lisäksi hän saa myös 80 vuoden vankeusrangaistuksen muista syytteistä, jotka liittyivät Shannonin ja Chrisin murhiin. Joulukuussa 2009 George Thomas todettiin syylliseksi useisiin eri rikoksiin ja hänet tuomittiin elinkautiseen vankeusrangaistukseen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen. Toukokuussa 2010 Vanessa Coleman todettiin syylliseksi murhaa vähäisempiin syytteisiin ja heinäkuussa hänet tuomittiin sitten 53 vuoden vankeusrangaistukseen. Oikeudenkäynnithän siis eivät menneet niin kuin Strömsössä syytettyjen osalta. Nimittäin vuonna 2011 tuomari, joka viisikon oli tuominnut, jäi kiinni huimausaineiden käytöstä ja siitä, että piti oikeuden istuntoja ollessaan aivan pöllyissä. Joku nainen myös syytti häntä laillisten palvelusten vaihtamisesta seksiin oikeuden istuntojen taukojen aikana. Mä en oikein tiedä, mitä nämä lailliset palvelukset olivat, ja jos ne oli laillisia, niin miten niitä sai seksin vaihdettua niin, että se oli edes kannattavaa. Mutta ilmeisesti tämä äijä vaan eli jotain parittajan unelmaa. Joka tapauksessa tämä tuomari myönsi syyllistyneensä virkavirheeseen ja hänet pakotettiin virasta pois. Hänen tilansa oli myös arvioitu ammattilaisten toimesta ja oli todettu, että hänen kykynsä suorittaa oikeudenkäyntejä oli heikentynyt edellisen 2 vuoden aikana virassa ollessaan. Tästä syystä sitten useita tapauksia jouduttiin käymään uudestaan läpi ja antamaan niistä uudet tuomiot. Ja näihin uusintaistuntoihin siis kuului näiden 5 Shannonin ja Chrisin murhasta syytettyjen oikeudenkäynnit. No, uusien oikeuden istuntojen jälkeen lopulliset tuomiot oli seuraavat. LaDalvis Cobbins ja LaMarcus Davidson. Heitä vastaan oli 46 erilaista syytettä ja heidän alkuperäiset tuomionsa pysyivät ennallaan. LaDalvis siis sai elinkautiseen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen ja LaMarcusin kuolemantuomio pysyi voimassa. Mikä huvittavinta, LaMarcus on valittanut tuomiostaan muutamia kertoja ja yrittänyt päästä kuoleman rundista pois. On kyllä sanottava, että aika typerä ihminen saa olla, jos kuvittelee, että tuollaisten tekojen jälkeen vielä saisi jonkinnäköistä lievennystä tuomioon. Toivottavasti LaMarcus on kuolemanrundissa vielä pitkään ja kärsii syvästi saadessaan myrkkyruiskun. Vanessa Coleman, jostain syystä hänen tuomionsa aleni tuosta alkuperäisestä 53 vuodesta 35 vankeusvuoteen. Tässä vuosien varrella Vanessa on voinut hakea ehdonalaiseen ja on myös hakenutkin ehdonalaista, mutta mun ymmärtääkseni ei ole luojan kiitos sitä saanut. Et niin kuin mä jo mainitsin tuosta päiväkirja
kirjoituksesta, jossa oli kuvaillut murhapäivän tapahtumia hauskaksi seikkailuksi, niin musta tuntuu, että meillä on vähän erilainen käsitys hauskasta seikkailusta. Kuten Le Dalviksen ja Le Maricousin tapauksessa, George Thomasta vastaan oli myös 46 erilaista syytettä. Hänen elinkautinen pysyi voimassa siihen asti, kunnes Chrisin vanhemmat halusivat hänen todistavan Eric Boydia vastaan. Chrisin vanhemmat, syyttäjä ja George yhteisymmärryksessä sopivat diilin, joka mahdollisti sen, että George saa hakea ehdonalaisen sen jälkeen, kun on istunut 51 vuotta vankeusrangaistusta. No tästä päästäänkin Eric Boydiin, joka oli onnistunut selviämään vaan kuolemaan johtaneella autokaappaussyytteellä tuolloin Back in the Days vuonna 2008. En varmuudella osaa kertoa, miten tämä oli mahdollista, mutta mä jotain luin siitä, että syyttäjällä ei ollut tarpeeksi aikaa kerätä todisteita kasaan vakavampia syytteitä varten. Ja jos sen aivan täysin väärässä on, niin ilmeisesti Ericin DNAtakaan ei varsinaisesti uhreista löytynyt, joka taas osaltaan selittäisi sen, miksi häntä ei voitu syyttääkään samoista asioista kuin hänen rikostovereitaan. Joka tapauksessa Chrisin vanhemmilla oli tosi vahva tunne siitä alun perin, että Ericillä oli paljon enemmän osallisuutta pariskunnan kuolemaan johtaneiden tapahtumien kanssa. Ja tämä kutina piti paikkansa. Nimittäin George Thomasin antaman todistajan lausunnon ansiosta elokuussa 2018 Eric Boyd todettiin syylliseksi 36 eri syytekohtaan, jotka liittyivät kidnappauksiin, raiskauksiin ja pariskunnan murhiin. Ei siis ole epäselvää, että mätäneekö Eric Boyd koko loppuelämänsä ajan vankilan hellässä syleilyssä. Tämmönen keissi tämä. Tämä oli mun mielestä aika järkyttävä, ettenkö sanois. Tämä ei toki vedä ihan vertoja sille Maria Nemethin tapaukselle, se oli kyllä ihan omaa luokkaansa, mutta kyllä tässäkin aika lähelle päästään. Joka tapauksessa mua ihmetyttää tosi kovasti just että miten toi Vanessa Colemanin tuomio lieveni noin paljon sitten alkuperäisestä, koska mun mielestä se 53 vuotta oli ihan ok. Et ehdottomasti se olisi ollut niinku minunkin mielestä se kaikista lievin tuomio hänen tapauksessa, mutta jostain syystä jonkun idiootin mielestä 35 vuotta oli ihan menevä, mikä mun mielestä on tosi typerää, mutta tää on vaan mun mielipide. Joka tapauksessa mun mielestä jopa George Thomas siitäkin huolimatta, että oli tehnyt sen Chrisin vanhempien kanssa sen sopimuksen sitten 51 vuodesta. Siitä hyvästä, että hän todisti Eric Boydia vastaan oikeudessa, niin mun mielestä se elinkautinen olisi ollut hänenkin kohdalla ehdottomasti paikallaan. Mutta toisaalta sillä taas sit saatiin Eric Boydia vastaan tarpeeksi niitä todisteita, ja sen ansiosta sitten Eric Boyd sai ihan tuntuvan tuomion, että muuten hän olisi selvinnyt sille 18 vuodella. Mutta joo, mitä ajatuksia teillä herää tästä tapauksesta? Kertokaa ihmeessä kommenteissa. Ei mulla muuta. Me nähdään toivottavasti taas seuraavan videon äärellä, eli muistakaa pysyä turvassa ja pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Mun puolesta se on hei hei!